Terve. Mä oon Huttunen Juho Pohjois-Savosta Kiuruvedeltä. Kameran hanskat kätteet. 17 astetta pakkasta. Pakkasta. Vähän kiprakka keli, mutta hellu tuon kamera, kun yritän laittaa hanskoja kätteen. No. Se tästä. Niin. Mistä sitä aloittaa? Pitkään on miettinyt, että ruppasin tekemään näitä videoita. Pitkään on niinku seurannut noita muitakin sisällöntuottajia, että Luttisaari ja Myntintila ja mitä nyt kaikkea näitä on. Eppe Penttilä ja ynnä muuta. Tänne on sattunut löytymään purkkasuus. Niin. En oo sattunut löytämään semmoista SPV. Se, että sukupolvenvaihdos alkavaa niinku jatkajia. Niinku, kyllähän niitä on niitäkin. Onhan niitä, mutta ei oo niinku sattunut semmoista videoiden tekijää niinku. Että ajattelin, että ruppaa itse tekemään näitä. Sinähän tuo näkee, että mihinkä tämä kantaa. Että kotipaikan pellolla ollaan tällä hetkellä. Niin. No synnyinpaikka, minä olen kasvanut täällä pennusta. Tää on niinku syntymäkoti, niin. Mutta sitten armeijan jälkeen tuli lähettyä muualle töihin ja tuohon paikallisessa metallifirmaan menin silloin töihin. Pääsin töihin ja siellä oli 8 vuotta. Alihankintahommia tehtiin erilaisia alihankintahommia. Oppi metallityötä tekemään siellä sitten ja sitten 2 vuotta sen jälkeen tuli tällä kotipaikalla oltua. No sitten tuli laitettua. No tuli semmonen ajatus, että pitää lähteä vielä muualle. Niin. Tuli tuonne nykyiseen työpaikkaan laitettu hakuilmoitus ja sinne pääsin sitten. Ja siellä on vieläkin töissä, palkkatöissä on tässä ollut. No viime vuonna sitten setä Ossue ostin tästä kotipaikasta. Ja kyllähän se semmonen mielessä on aina ollut tämä kotipaikka ja maanviljely ja iso ukki akkona 1800-lukua se oli vielä silloin 1800 loppupuolella. Silloin se on iso ukki tullut tänne vieremätä tänne Kiuruvedelle ja sitten ruvennut pikkuhiljaa kasvattamaan tätä kotipaikkaa. Ja. No ukki on sitten jatkanut sitten. Ukin veli kuoli sodassa, mutta ukki sitten jatko sitten tätä ja sitten isä ja sen veli rupesi jatkamaan sitten ukin jälkeen tätä. Mutta se tää lähti sitten kiertelemään maailmaa. Saksassa nykyään asuu. Halus lähteä katsomaan muualle. Miltä näyttää aidan toisella puolella. Niin.
Niin, vähän siinä. Nyt olisi tarkoitus, että niinku, tää on niinku tarkoitus, kun olen minä jo tästä kauppoja tehnyt. Ja niinku omistan tästä jo niinku omaa osua, että mutta niinku jatkaa maanviljelyä ja maa- ja metsätaloutta, että 37 hehtaaria on peltoa ja 50 hehtaaria mettä. Ja pienehkö tilaa nykymittakaavalla, mutta sehän se on semmoinen pitkäaikainen haave, että olisi niinku sais pelkää, mikä se sana nyt on, pätkin. Ei oo mitään semmoista niinku käsikirjoitusta tälle videolle. Niin. Mutta niinku, että olisi niinku omavarainen. Sehän se on semmoinen pitkäaikainen haave, että olisi omavarainen. Omavarainen, että no se oli 24 lokakuussa oli se kauppa, niin viime vuonna tuli niinku ainahan minä täällä pyörinyt, mutta tää niinku tehnyt, mutta viime vuonna niinku on vähän erilainen, kun on nimi paperissa, on vastuuta enemmän, niin. että kyllähän se semmonen niinku käydä muulla töissä ja sitten perhettä hoitaa ja vaimon kanssa lapsia kasvattaa siinä samalla ja sitten maataloutta vielä lisää, että kyllähän se semmonen niinku, että mihinkä se aika riittää. No, sitä otetaan tarpeen vaatiessa sieltä perheitä ja yöunista pois sitten kun sesonkin ajat on semmosia, että maatalous, niin se on aina kesäaika silloin. Silloin pitää olla pellolla ja ynnä muuta. Joo, niinku kelin mukaan. Milloinkaan ei vettä saada, niin silloin pitää tehdä tarvittavat toimenpiteet. Kasvinviljelytilaa on 70-luvulla laitettu lehmät pois. 20-luvulla tehty tuon navetta tuon. On sitä sen jälkeen on sitä niinku tarpeen mukaan niinku semmosia laajennuksia tehty siihen. Mutta kasvinviljelytilaa painottaen, että siellä on vaakasiiloja on tulla naveita ja tallin pieleen. Kuivurisiiloja, vaakasiiloja. Konekanta on 70-luvun valmetit ja sitten no niitä pitää korjata. Ajattelin, että ruppasin niinku tietä tekemään näitä videoita. Jos vaan ihmisiä kiinnostaa, että se on ihan sen mukaan. Voin minä tietysti, no kyllähän niitä ihmisille harrastuksia löytyy. Mä en ole vähän flunssaa ollut vähän toista viikkoa, mitä tämä. Tämä on viikon ollut tämä flunssa. Niin, räkää vuotta, ei oo kuumetta. Niin. No sehän on harrastuksu, ei toimeentuloa sua. Pitkät, niin kuin se Lauri Tähkäkin lauloi, että isäni pitkät pellot ei enää elätä, niin. Että se on semmoista harrastusta nykyisin maanviljely. Mutta tavoite olisi ja semmoinen tulevaisuuden usko ja toivo, että olisi joskus omavarainen ja että niin saisi kaikki tuloon tältä maa- ja metsätaloudesta.
niin kun olen yrittänyt niitä videoita just, että ehtiä, että onko. Niin. Ei se taida olla nykyisin mahdollista se oma varaus. Sitä pitää olla jotain muuta elinkeinoa siinä mukana. No metästä sitten puista silleen. Puista niin, halkoja tehdään ja ynnä muuta. Niin. Sitten kyllähän sitä metässä on vaikka millä lailla se joku mielikuvitusrajana on vaan, mutta päivätön on sitten, että nyt on rehu Nurmella ollut enimmäkseen nuo pellot, että tarkoitus olisi ottaa muuta sinne laittaa, mutta vielä on auki vähän sekin, että mikä se on se paras vaihtoehto, että mistä olisi mahdollista saada sitä tullukin, että eikä vaan sitten ja niinku, että mistä olisi mahdollista vähän työlle jotta vastinetta sua. Tää on niinku silleen, että ei niinku ihan talakkona harrastuksen plus minus nolla. Niin. Kannattaa kuvata vähän noita peltoja. Ootko jo omaan pärstää kale. Siinä on vanhoja pyörypaaleja. No pitää hävittää. No lantakasu on tulossa Kiuruvedelle. Ensi vuonna se? Viime vuonna. No tänä vuonna. Nythän on 1. päivä tammikuuta 2026. Niin. Tänä vuonnahan se pitäisi valmistua se lantakausi, että sinnehän on kuulemma pystyisi viemään. Niin. Silloin aikaa, kun nuo on tehty, niin se joku, en muista sitä, se oli tällä lähipaikkakunnilla ne kävi nuo korjaamassa ja menikö se, että ne taas lopettaa. Sinne tuli joku hässäkkä taas tulla, että ne joutui laittamaan lehmät pois. Ne jää sitten tuohon. Siitä on aika mennään niin hirveän äkkiä. Minäkin on tällä hetkellä, mitä sitä on? 43 vuotias. Joo. Hitsaustöitä on tullut tehtyä, metallitöitä on tullut tehtyä 22 vuotta. Joo. Niin. Ei mitään, tämmönen on tämä eka video. Tästä se lähti. Joo, tuli myyttyä mettä ja ostettua härvelit. Kamera ja mikki. Ja sitten tämmönen mikä keppi tämä. Torista löytyi kamera. No Miki ostin verkkokaupasta, mutta en muista sitä mikä verkkokauppa se oli. Netistä tilasin tuon Mikin. Ja kamera löytyi torista, että jos sattuu torimyyjä kahtumaan, niin kiitos kamerasta. Hyvä kamera. Tarpeeseen tuli, joo. Pääsee harrastelemaan. Joo. No sitäkin ajattelin, että no kerranhan teillä vaan ollaan, että miksen minäkin ruppasin tekemään videota. Ei tarvii joskus sitten vanhempana kikkustuolissa miettiä sitä, että ois pitänyt ruveta tekemään. Kokkela minkälaista se on. Ja sitten sairaalapedissä maata ja
kun olisi sitäkin pitänyt tehdä. Sekin jää tekemättä. Niin. Siinä kun on hommaa kamerat ja ynnä muut. Ja no sitäkin mietin, että ruppeko. Mulla on tommonen Samsung mikä A25. Siinä ei kovin kummonen ole se videolaatu tai kuvaa. Kyllä sitä kuvia ottaa, mutta ajattelin, että panostaa kerrallaan, niin saa laatu kamaa. Joo. Emmetti kun en köhää ole. Joo. Tiedä mitenkä tuo yskiminen kuuluu tuossa mikissä. Jospa sehän, niin, sekin, että kun on myyntiin tilaa kehuu tuota mikkiä, niin siitä se ajatus lähti, että sillä on ainakin asia. No silläkin on niitä muutakin maanviljelytuottajia tuonne nettiin, jotka tekee hyviä videoita, mutta niin. Myyntiin tilaa sanoo suoraan mitenkä asia on. Tuntuuhan se olla vähän, saanko se 5 hehtaaria vai 200 hehtaaria, niin peltoa, niin tuntuu se vain 400 hehtaaria, niin tuntuu se vähän niinku sama homma oleva, että mennäkö se miinuksen puolelle vai mennäkö se plus minus nolla vai jääpikö jopa kättikin. Saattaa joskus hyvällä lykyllä jää kättikin. Se riippuu. Niin. Tällä hetkellä itsellä ei jää mitään kättä, että kaikki menee. Niin kun joutuu. Mitenkä sitä sanoo? Niin. Muulla työllä joutuu menoja korjaamaan. Joo. Se on oikein fiksua semmonen. Niin. Tossa on noita puutavaarataa. Siinä on pelkkahirttä on tuolla. Tuolla on puukasoa ja tuolla pajuupuska. No vanha lahopuuta tuossa. Joo. Ei mitään, vois tehdä konevideo vielä erikseen. On sitä tästä tilastakin erillinen kerronnan tehdä. On täällä noita sitten noita. Eipä ne niin erilaisia. Noita maatalouskoneita. Niitä on monen. Tonnehan on. Voisi sitä niitäkin semmoisen videosarjan tehdä. Joo. Asuinrakennusta pitäisi peruskorjata ja sitten noita ulkorakennuksiakin pitäisi peruskorjata. Ajattelin sitten senkin silläkin kannalla niin kun näitä videoita ruveta tekemään, että saisi semmoista niinku potkua perssuuksille näistä videoista, että pitäisi osata tekemään niinku kunnostamaan vaikka noita rakennuksia ja tehdä videota, että niinku sitä niinku inspiraatiota siihen tekemiseen saisi niinku näistä videoista. Vähän silläkin kannalla niinku ajattelin, jos vaan niinku kahtujia löytyy. Niin. Yhtymä. Maatalousyhtymä on tämän. Isä on mukana tässä vielä ja minä omistan puolet. Sitten äidin kuolinpesässä ollaan minä ja sisarukset.
Omistan minä vähän reilun puolesta. Niin. Tällä hetkellä. Se kuolinpesä on vielä jakamatta. No se on vähän, että mitä tänne puhuu ja puhuis jo kertoo. Kaveri sanoi kerran mulle, että sä puhut ihan liikkaa, että no mihinkä se raja pitää väittää. Kyllä mä haluan yksityiselämän pitää erillä, että ihan julki sitä anna. Tää on niinku silleen. Pieniä lapsia ajoin, mut ajattelin tätä kotipaikasta pelkästään näitä videoita ruvut tekemään. Erilaisia. Siinä on tuo asuinrakennus. Pientä pintaremonttia. No. Ei mitään. Tosissaan auki on vähän nuo peltosuunnitelmatkin. Viljaa ei ollut 15 vuotta. Kyllä sitäkin on miettinyt, että pitikö sitä laittaa osalle pellosta. Viljaa ja rypsiä. Kyllähän sitä nurmella pitää olla. Onko sitten lähialueella sattuuko olemaan nurmen tarvihtijoita? Yhteistyöllekin on siinä. Niin. Kaikki on avoin. Että niinku avoin mielin tulevaisuuteen. Siinä päivä kerrallaan eteenpäin. Katsotaan mihinkä mä kantaa. Niin. Joo. Mukava pakkaskeli. Siellä on vanhoja runnilaisia kylvykon. Tossakin on vanhoja paali. Siinä on lantakaasun tarvetta. Tarvetta kuin tarpeet. Siellä on semmonen kuoppamehtä. Siellä on yksi sampopuimuri on tuolla metässä. Toimintakuntoinen. Renkkat on jonnekin mennyt lainaan. Ne pitäisi ruveta metästämään, että missä ne on. No, se on semmoista. No se on just, että mitä tänne kertoo tänne videolle. Minä en jaksa ruveta editoimaan. Se on, minä sanon tottua ja se on siinä. Niin. Toisilla on erilaiset lähtökohdat ja no minulla on tämmöistä. Katsele maha mitään. Jostakinhan se on aloitettu. Joku kaveri sanoi, kun sille sanoi, että ostin tästä ossua, niin sanoi, että kyllä sulla työtä riittää. Minä, että niin riittää. Mitä kun pää kerralla eteenpäin. No. Siinä. On se ajatusmaailmakin muuttunut vähän eri lailla itellä, mitä silloin. Mitä sitä on? Vaikka 10 vuotta. No ei, aiemminkin. 5 vuotta. Pari vuotta sitten. 3. Niin. Se on. Ei mitään. Annan näitä ukkien kädenjälkiä. Tässäkin on joskus ollut mehtää. Mehtää silloin niin kaikki on raavuttu pelloksi. Pelloksi. No. Ei mitään, pistäkää kommenttia ja tykätkää. Ennen kaikkea
Mikä se sana oli? Tilatke kanava. Niin. Hitsa ja fiksa. No sitäkin minä mietin, että mikä se olisi. Mikä se olisi se kanavan nimi. Että onko se pelkästään Juho Huttunen vai sitten Kivelä on tämä maatilan niinku paikan nimi tai niinku tuo päärakennuksen nimi. Niin sitten, että no ei sitä on niin paljon sitä Kivelä siellä netissä. Niin on niitä koomikkoja ja muuta. Niin. Näin mä sitten keksin, että hitsa ja fiksa. Ja sitten kun sitä, että kun ei ole ihan pelkästään sitä maataloutta, että kun on kaikenlaisia konneiden korjaamisia ja no sitten on maataloutta, niin sitten on myös metsätaloutta. Metsätaloudestakin olisi tarkoitus tehdä videota. Tästä pitäisi puita ajaa pois ja polttopuuta tehdä. No sitä on vaikka minkälaisia videoita siellä netissä polttopuusta. Niin, tää ei siinä mitään semmoista. Niin. Niinku. Sitten noista rakennusten peruskorjauksista. Niistä ajattelin myös. Tää niinku silmä. Niin, semmosia. Ja laittakaa kommenttia, että mitä videota haluaisitte. Tää on niinku minkälaista matskua. Hyvää matskua. Joo. Ei mitään. Näillä mennään. Tuli samalla talloa lämmittämään. Joo, kamerat on tulla pihassa. Ei tarvi tuntemattomia tulla pihaan. Kaikki jäpi näkyy. Joo. Eihän siinä on näitä Kiuruilla muutakin, jotka tekee näitä videoita. Vetelin Petriä. Sillä on hyviä ajankohtaisvideot. Joo. No Metsola. Joo, Metsola-videot. Silläkin on hyviä videot. Kiuruiden Metsola. Mitähän muuta niitä on? Saattaa niitä muutakin on. Niin. Ei mitään. Olkoon tämmönen tämä eka video. Ei muuta kuin kaikille hyvää uutta vuotta ja 2026. Tästä se lähti. Sitäkin ajattelin, että mikä se olisi hyvä päivä semmonen aloittaa näitä videoiden tekoon. Moni tekee aina sen vuoden välein kahtovat sen tekee semmoisen tilannekatsauksen. Sehän on hyvä, kun lähtee joka päivä ensimmäinen päivä niinku eka vuoden päivä, niin siitä lähtee juoksemaan, niin sehän menee sitten vuosi kerrallaan aina eteenpäin. Niin. Konekanta on tosiaan 70, no 60, 60, 62 on tuo, tai 60, 62, niin. 1962 oli tuo 361 Valmetti. Se ei taittaa olla vanhin. Sitten on 864 ja sitten on 70-luvun Valmetti. Niistä voisi tehdä edellisen, niinku erillisen video. Tuolla on yksi semmonen vähän harvinaisempi Valmetti, sen voisi laittaa siihen videoon. Sen näkee sitten. Sitä että ihan muu. No niin, no en paljasta sitä muuta. Se on niitä vanhoja Valmetti.
Niin kuin taisin mainitakin, että sanoo kerran, että se puut liikkuu. Joo. Eikö sitäkin ajattelin, että kun täällä on tullut nyt oltua melko paljon. Melko paljon, että yksin näitä höpöttää ja kaikenlaista, niin sama olisi kameralle puhua. Niin ei tarvii yksin näin höpöttää. Niin. Ja sitten porukalla. Metsämoni sanoo, se porukalla tehdään. Niin. Porukalla osata tekemään, joo. On. Joo, runnilaista. Täällä ei ottaa noita runnilaisia on. Kiuruvellä oli aikoinaan, oliko 800-luku? Mitähän se on? Olikohan se 900-lukua, kun se joutui lopettamaan. Runnikonepa ja se on tuossa vähän matkan päässä. Oli. Siellä tekivät paljon noita vehkeitä kaikkea. Linkoja ja sitten lanoja ja erilaisia maamuokkauskonneita, äkkeitä ja sitten kylvökonneita. Isä oli mukana siinä koeajussa ja suunnittelussa siinä. Tää silleen niinku antoi käytännön suoraa palautetta, minkälainen kone pitää tehdä. Joo. Tuolla on metässä se. Tai tuolla niin, konekatosta ei oo vielä. Siitäkin on haavelu. Ja paija. Ei oo paija. On vaan tuo Pohjolan talli on vaan. Että nyt on vähän kiprakkakeli Pohjolan tallissa olla, mutta eipähän siinä. Kiprakkakeli, joo. Kyllähän se talvella pitää pakkasta olla. Ihme lämmitä ollutkin tuossa. Ja ihme pitkään ollutkin no onhan se käyttänyt lunta väliin. Sitten on sulanut. Että ei oo vielä linkkoakaan tarvinnut rattorilla. 361 takakaahalla sillä on tullut painettua vaan tuota lunta. No sit tuolla risteysalueella sillä on työnnyt ojia sen lumen. Niin. On se hyvä muutenkin polkkittua lumi tuohon kenttään tiiviiksi, niin ei ainakaan lingolla kaikki kivet lähes ikkunat kappaleen. Ai. Joo, pari mannea löytyy myös. Pitääkö niitä kuvata vähän? Tuolla on yksi manne. Ne on vähän ottaa muutakin ruopittaa. Tavarata. Välijakkesvarastus. No noissa on pohjakuivausmahdollisuus tuossa noissa kontteissa. Kylmä ilmakuivaus kontti. Missä on semmonen ritiläpohja. Verkkopohja. Joku lietsolla ilmaa sinne, niin ruppaa kuivumaan. Olikohan se jollain... Kukahan se oli? Olikohan se Jussila, kuminaviljelyssä. Siinä oli joku semmonen vaihtolavaa konttihässäkkä ja olikohan niissä semmonen kuivauspohja. En muista ihan tarkalleen. Mutta nehän voi tarvittaessa niinku yhdistää joku semmonen joostava letku väliin ja niinku laittaa peräkkään niitä kontteja ja sitten vaan tossen päähän lietso puhalin puhaltamaan ilmaa.
lämmitä ilmaa. Lämmitä ilmaa vaan puhaltamaan sinne. Jotta jossain peräkärissäkin on. Sielläkin on semmonen kylmä ilmakuivuripohja. Niin. Kyllä. Eipä mitään, tämä on varmaan sopivan mittainen ensimmäinen video. Joo. Sitten on noita tekstiä tullut, vaikka mitä. Rukkeja löytty. Valmettirukkeja, niissä olisi rassuta. Rassuta, joo. Laittais kuntoon. Sitten vois vaikka laittaa eteenpäin. No, sen näkee sitten kun on kunnossa. No, rassuta ois. Monenlaista rassuta. Joo. Se on vähän kahtoo, että mihinkä se aika riittää. Aika riittää. Tai mitään. Vielä kerran. Kaikkea hyvää jokaiselle ja uutta vuotta. Oikein hyvää tulevaa vuotta. Itse kullekin. Ja katsellaan sitten minkälainen on seuraava video. En osaa sanoa aikaväliä paljonko menee aikaa toiseen videoon, mutta näihin kuviin ja tunnelmiin aurinko rupeaa laskemaan. Tää se kello. Tää kamerasta untata. Joku kännykästä. Menikö sekin? 14.15. Ei se vielä sammukku laskeutua. Kato kun hanska jäi tuo. Katsele tätä monenlaista tekemistä oos. Joo. Ei mitään. Savupiipusta tulee savu. Ei mitään, tilaa kanava ja katella. Katellaan seuraavassa videossa. No, tilaa kanava. Tykkää kanavasta. Kirjoita kommentti. Heippa!